Mä muuten huomasin, kun puhutaan Suomi-musiikista, että, että aika monessa ulkomaissa arviossa tästä tyhjyyslevystä mainittiin folk-elementit. Ja, ja mä en oikein tiedä, että, että olisiko mä tottunut johonkin tosi, Tätä, työlkkiä, niinku, jota, niin. niinku tosi erilaiseen folkkiin, koska mä ajattelin, että en mä nyt kyllä löydä tästä varsinaisesti niin hirveästi folk-elementtejä. Mä en löydä, en tippaakaan Suomi-folkkihan on kuitenkin aika pirteä takamaassa, se, tavallaan se niin. melankoliahan ei tule Suomi-folkista, vaan se on sitä niin kuin parhaimmillaan niin kuin alleviivottuna just tätä Korpiklaani-osastoa mm. sitten. Ja sitten sit mennään vähän huumoripuolelle, trolliin ja tälleen, mutta ei se, en mä kuule, mä en löydä tippaakaan, sitä ei ole niin missään nimessä tarkoituksella. Jos sitten vähän niin kuin lipsahtaa sitä duuria sinne, niin kyllä se yritetään raapia sieltä pois myös, että niin kuin <tä> Oot en mä, en mä. joutunut vähän ihmettelemaan, mitä kyllä tässä on tullut googleteltua pari arvioja. Ihan sama itsellään. On, niistä ei ole kyllä haastattelussa kysytty onneksi, että ei ole joutunut oikomaan sitten ihan suoraan, mutta se ei kyllä istu sinne päinkään. Niin. No. Ne on väärässä. Vaikka harvoin tulee kritisoitua kriitikoita, koska jokainen kuulee omilla korvillaan, mutta ne ihmiset kuulee väärin tästä tässä tapauksessa. <tä> Tekis meillä tälle ehkä referenssinä, joka on oikeasti folkkia. Ei siis kun luulisi vielä, että ne on kuitenkin varmaan kuullut vielä suomalaista folkkimetalli. Se etenkin keski se nyt ei ole kauhean niinku silleen, että sä oot sattunut kuulemaan folkpohjasta heviä Suomesta. Niin tota, että sitä niin vertailupohjaa luulisi löytyvän. Juuri näin. Mutta muuten arviothan on ollut äärimmäisen positiivisia ja erittäinkin kiitteleviä. Sieltä on tullut täysiä pisteitä ja, ja niin kuin karvaa vaille vajaa täysiä. Onko toi semmoinen, minkä, minkä, pystyy niin kuin etukäteen jotenkin innakoimaan vai tuleeko se aina yllätyksen, että perkele kyllä tajus? Eihän sitä koskaan voi tietää. Se, että tykkääkö muut ihmiset just niistä biiseistä, missä tykkäsit kirjoittaa, niin eihän silloin niin ei sitä mitään takia tuotannollisesti tuli tehtyä sen verran hyvää jälkeä, vaikka itse sanonkin, että ties, että ei sitä voi kukaan niin huonoksi levyksi siltä kannalta sanoa, mutta eihän se taas kerro, jos et sä dikkaa biiseestä, niin sit, sit, sä et vaan dikkaa biisestä. Ja nyt kun me mentiin just vähän sen nopeampaan suuntaan, niin se helposti, että jos arv... me, meillä me on mitään niin kuin, kontrollia, kelle se menee arvioon. Sitten jos se menee just semmoiselle niin kuin, fanille, mikä vähän dikkas, niin sitä mistä meidän biiseet meidän ekan levyllä. Ja sitten lyödään sitten semmoista 220 muista plastia tauluun. Eihän se, <coughs> että se, se on niin että ei se, on selvä, et se <coughs> ei se ehkä löydä sieltä, niin kuin, vaikka se kuin niin tota, sit juttua, mikä siinä on niin ollut taustalla. Mutta tota, nyt, on, nyt on kyllä ollut aika... Että kyllä mä tiesin, että ei sitä kukaan ei voi tulla sanomaan, että tämä on paskalevy. Asenne on rock. Radio rock.